Paikalla Liesjoen vieressä on ollut aikoinaan mylly, jossa lähitalot ovat jouhaneet viljensä. Myllyn osakkaita olivat Kivijärvi, Kovero, Kuivasniemi ja Liesjärvi. Alkuperäinen mylly vietiin aikoinaan pois, vain myllynkivet jätettiin paikalle. Samalle paikalle tuotiin Ruovedeltä Koveronkoskelta vanha mylly vuonna 1995. Mylly on vesimylly ja toimii siten, että lattian alla vaakatasossa on siipiratas, johon vesi ohjataan ränniä pitkin. Rattaan pystyoksille työntyy lattian ja paikalleen kiinnitetyn alakiven läpi ja pyörittää yläkiveä. Jyvät juoksutetaan yläkiven silmään, josta ne kivien välissä jauhouduttuaan värisevät kivien ympärillä olevalle lavalle.